duunipäivän päätyttyä palasin pesääni. Pötkähdin sohvalle, selailin ilmaisjakelulehteä. Entinen juontaja, nykyinen poliitikko totesi, päämäärätön joutenolo ei saa olla vaihtoehto. Entinen juontaja, nykyinen sosiaalilautakunnan jäsen, ei soisi syrjäytetyille kansalaispalkkaa. Tilaisi heidät heti halpaa. Hän on itse syntyisin työläisperheestä. Hän ammentaa arvonsa eurooppisuudesta. Pääoma tykkää työläistaustaisesta porvarista. Hän komppaa kaltaisiaan. Hän istuu eduskunnassa. Hän istuu Helsingin valtuustossa. Valta on merkillinen olotila. Se suo tulkintaoikeuden joutenoloon. Hänen vihreä kollegansa haluaisi naisille jokapäiväistä uimapuvutonta joutenoloa Yrjönkadun altaassa. Pahus! Miehet ovat vallanneet Pihliksen nakuranta. Jouten ollessani sohvalla kuvittelin siedettävän elämän perustuvan ihmisarvolle ja oikeudenmukaisuudelle. Kelvolliselle työlle ja toimeentulolle, omalle kodille ja toimiville ihmissuhteille. Tuo työläistaustainen porvari, tuo tunteeton ruiskaunokki, polkee alleen ihmisarvon.